Ja sitten olisi tarjolla harvinaista herkkua tässä juttusarjassa. 2010 mallin Saab 93 Sport Sedan. Koneella se raksuttaa väkivahva Fiatin ja Alfa Romeon tekosia oleva 1,9 litran TDI-kone. Ja dieselkoneesta huolimatta autolla on taitettu vain 84 000 kilometriä 11 vuodessa. Hintalappu 11 900 euroa. Saapa nähdä, minkälainen tämä sekasikio on tuolla nosturilla. Aivan loppuvuodesta 2010 käyttöönotettu Saab on itse asiassa vuosimallia 2011. Kun auton rekisteripapereita ja huoltohistoriaa selailee tuolta, niin näyttää siltä, että se on siirtynyt kenties isältä pojalle. Auton ensimmäisen omistajan sukunimi on sama kuin viimeisen rekisteriin merkityn omistajan. Ainoastaan etunimi on vaihtunut siinä matkalla. Saab vaikuttaisi olevan myös ihan alkuperäisessä maalissa. Kauttaaltaan kun on mittailtu, niin ihan tehtaan spekseissä tuntuisi olevan maalin paksuudet. Eli ei ole tätä autoa ilmeisesti kolaroitu koskaan. Kyllä tämmönen 10 vuotta jonkun verran näkyy tämmöisessä Saabissa alustassa, jossa ei sitä ruostesuojaa onneksi on ainakin toistaiseksi tällä irtopalikoissa, tukivarsissa ja apurungoissa ja muualla, mutta kaipaisi ehkä pikkasen ruostesuojasta tämäkin yksilö. Hirveästi mitään ei vuoda, jotain ihan pientä tippaa helmeä tuolla näkyi jossain äsken, mutta varsin kuivan näköinen kyllä kaiken kaikkiaan tältä alta tää 93 alusta ja ei täällä mitenkään niinku, ei mitenkään huolestuttava näköinen Suomi-alus. Täällä pikkasen ruoste puskee läpi tuosta pyörän kaaresta, että tää kyllä ei ole vielä missään nimessä paha ja tää on ihan tämmönen pintajuttu, vaan tässä tän saisi vielä hyvin kiinni. Tässä on ehkä vähän jälkeä jostain vanhasta paukkupolokorjauksesta tai vastaavasta. En tiedä, että on pystyt vielä pelastamaan. Saabin takaerulevyjä puolestaan ei oikeastaan mikään enää pelasta. Että auto on seissyt sen verran pitkän aikaa nähtävästi ulkona, niin kuin nyt yleensä autoja seisottaa ulkona. Takaerulevyt on ruostunut ja hapettunut aika rajusti ja noin tuosta enää kyllä välttämättä jarrupalalla kiillotu. Eli uusia jarrulevyjä sitten vaan metsästämään. Se hyvä puoli tietysti näissä osissa on, että nämä taitaa olla suoraan tuolta Opelin varaosavalikoimassa, eli näitä varmaan löytyy vielä aika helposti, vaikka itse automerkki kuolikin jo tuossa 7 vuotta sitten sydänkohtaukseen. Ei nyt ihan virheettömäksi osoittanut tämä Saab. Pikkasen tuo pakoputken etuosan joustohaitari on tuossa repsahtanut ja siellä reikä selkeästi paistaa, eli haitari paljana täällä niin sanotusti mennään kaiken kaikkiaan. Pikkasen tarvitsisi uutta lyhyttä putkenpätkää ja onneksi kovin pitkä tuo tarvittava siivu ole sitten tuohon. Saabin tavaratilan lattian alta löytyy varapyörä. Paine on ainakin Jounin käsiarvion mukaan ihan varsin ei ole kuulemma asiallinen. Vajaapainoinen fillari sieltä löytyy talvirenkaatto tarvikevanteella ja Bridgestone Blitzak kitkarenkaalla. Nekin tuntuu jo varsin kovalta ihan näin sormin kokeiltaessa tämmössä 20 asteen lämpötilassa, mikä ei kyllä lupaa oikeastaan hyvää ensi talven ajeluita silmällä pitäen. Saabin loistonpäivät oli aika kaukana takana siinä vaiheessa, kun yhtiö myi 9-2X eli Subaru Imprezaa ja 9-7X eli Chevrolet Trailblazeria omalla nimellään, mutta mites tämmönen Saab 93, millä muulla auton merkillä tätä on myyty ja milloin? Heitä vastaus tuohon alle. Ei ole ollenkaan huonokuntoinen tää reilu 10-vuotias diesel Saabi. Semmoinen auto tosin, että harva tämmöistä enää sattumalta mukaansa tuolta liikkeestä ottaa, vaan eiköhän tämä yleensä mene harrastajien kalustoksi tai Saab-fanaatikon käyttöautoksi. Tullasi-fanaatikko puolestaan klikkaa tuosta kanavan seurantaa ja tuosta seuraavan videon pyörimään. Moi!